tervetuloa tänään. Me pelataan FIFAa, mutta me ei pelata nyt mitään Ultimate Teamia tai mitään, koska nettiongelmia, niin me kuitenkin pelataan jotain FIFAa sun muuta tässä. Ja tietenkin me pelataan pleikalla. Ja let's go. Elikkä mennään pelaamaan UEFAa. Pelataan tietenkin finaalia, koska miksi ei. Niin, otetaan täältä, mä haluan pelata. Toi on Professional AI ja sit minä. Niin, mä otan mun lempparitiimin täältä, elikkä Juventus. Ja vastukseksi vois tulla... Otetaan Barcelona, koska se on mun inhokkitiimi. Siinä. Noniin. Juventus vs Barcelona. Let's go! Elikkäs... Kyllä. Nyt pelataan siis... Juve vs Barcelona ja katsotaan miten menee. Miten menee ja niin. Nyt tehnyt pitkä aikaa videoa, niin ajattelin tehdä yhden tämmösen videon nyt tässä aamulla, niin joo, hei nyt on heti paikka. Au. Niin, tuomari, se on helppo vapari. Äkkiä sinne. Kiin. Jotta sen ei oo paitsio. No paitsio. Ole heti maali. Mitä hittoa. Tai siis... Ei, sori. Niin... Miten mä sain maali jo näin nopea? En mä normaalisti ikinä saa näin nopeasti maaliin heti aloituksesta. That's really my English is really bad, yes. Okay. Ei enää puhuta englantia. Kattokaa kun mä torjun Kostik. Keane. Di Maria. Hei! Tuomari. No. Ota siitä Andreas Christensen. Keltainen kortti, hehe. Ja heti toista maalia tässä näin. Olisiko Fagolilla yksi out of the box? Melkein maaliin meni. Mä en tehnyt mitään, se oli joku botti, mikä teki. Okei, nyt mä vedän oikeastaan jalat alta. Boom. Älä! What a save! What a save! No! Mikä save? Oikeastaan on niin pirun kova save. FIFA 23, I'm having not Ultimate Team, of course. Oh no. Mikä blokki? Ei! Vitsi mä oon huono pelaaja. Not to be advised giving the ball away there. Oh, he needs to clear it here. Joo. Elikkäs nyt. Well, as you can see, Juventus have had less of the ball, but they've certainly shown an ability to counter-attack when they win it back. I expect more of the same. I think it's been a really good performance from them so far. Well, they've won the ball back quickly. Come on.
Okei, nyt on chanssi. Eipä ookaan. No chances for me. Frankie de Jong. Juupa juu. Very alert defending to put a stop to the chance. Plenty of support here. But he knew he had to get to the ball, and he did. The pressure was high, and they could be in here. Come on. Fati, Come on. Dembele. No niin, täytyy pääsee vetää jotain counter-attackia. No ei, onneksi mä oon niin hyvä puolustaja. Tuomari. Liukkaroi. Liukkaroi suorasti. Ai. Half time. Mä teen vähän muutoksia mun tiimiin. Laitas täältä. Mä en nyt oikein muista mitä paikkoja nää on, mutta tietenkin Chiesa, left winger. Kumpi on lefti? Kostik lähtee pois. Valakovic. Laitetaan toho. Tietenkin Papa pitää laittaa tänne. Okei, nyt mulla on parempi tiimi. Let's go. No niin, toinen puolikas. Me johdetaan 1-0 ja sui. Jesus. Tosta ei oo joku lentokone just äsken ohi. Hei. Tuomari. Ai niin, mä ite liukkaroin se. Sori. Ei mitään tuomari. Hei. Come on. Oikeesti. Mä vihaan tota Sergio Busquets. No niin, nyt mä tuun vitsi vetää Ousmane Dembélé päähän. No niin, Locatelli. Syöttää Di Marialle. Di Maria Chiesa, one of my favorite players. Nyt on Di Marialla paikka. Ai, ei saa. Nyt on Paul Pogba. Pogba! Ei saa, mutta... Ai, Jesus. Tuuletin vähän liian kovaa, lähti mikki pois. Sorry for that. Lähti taas mikki vähän irti, mutta odottakaa sekka. Okei, kaikki on kasassa. Toi oli vähän paha. Mä tein niin hienon maali, että mä tuuletin ja sit kaikki levähti pois. Come on! Nyt. Oikeesti. Toi on niin unfortunate. Vitsi aggressiivinen Barcelona. Sen takia ne ei ikinä voittanut mitään. Please, come on, oikeesti. Kato. Okei. Really fun. Top class defending. Dusan Vlahovic. Noniin. Valakovicilla on paikka. On hyvä paikka, on. Syöttää sinne Chiesalle ja Chiesa, ai, melkein. Hyvä yritys oli. Noniin. Corner kick. Corner kick tänne Locatellille. Ei saa vedettyä. Oh my god. Oh my god. Vitsi.
Counter-attacking Löydetään Lewandowskin jalat alta. Boom. And they produce the arrears. You never know. They still believe in Älä themselves. jaksa. Vitsi Lewandowski. He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder. Okei, nyt Di Maria. Smashes it past the keeper. Maastuduu. What an emphatic finish that is. No ei. Me kuitenkin johdetaan yhdellä pisteellä. Mikä saksari? Kuitenkin johdetaan yhdellä pisteellä. Ei nyt mä en jaksa. Melkein. Se olisi ollut vähän paha, jos se olisi tehnyt. Kattokaa mikä systeemi mulla on täällä. Nää kaikki kaatasken lattialle. Okei, nyt on ihan vikosekunteja käynnissä. Jos tää tekee maalin, niin se on vähän rip. Mä en oikeesti jaksa, jos tää tekee maalin. Nyt. Please. Vielä sen pil. Älä anna sen De Jongin vetää sieltä. Oikeesti. Älä. Noniin. Se on pakko olla siinä. Let's go! Vamos! Oh. Juventus voittaa. Let's go! Champions League winners we are. Vamos! Let's go oikeesti. Tää on niin sigma. Me voitettiin. Kiitos, että katoitte. FIFA. Moro.